Wet Show vieraana, koko kansan tuntema, taiteilija, elävä legenda, Mikko Leppilampi. Me jutellaan Mikokaa siitä, että miten tärkeää on olla oma itsensä. Ja mä oon päässyt tekemään niin laajasta aitaa nyt rooleja ihan koko vuoden putkeen niin tuotannosta toiseen. Ja ihan mielettömiä rooleja. Ja tuntuu vaan kun jotenkin, että nyt tämä niin vasta alkoi. Että nyt mulla on niin semmoinen niin olo, että nyt mulla on tavaraa ripustarpeeksi tarinaa. Ryppyy hymyssä ja vähän tota harmaata tässä niin parrasta. Nyt se rupeaa niin resonoimaan. Että nyt mä tiedän, mitä mä teen. Joten tähän jaksoon kannattaa ehdottomasti tulla nyt mukaan. Let's go! Koko kansan tuntema taiteilija Jussi Palkittu, mun suuresti arvostama ihminen, elävä legenda Mikko Leppilampi. Tervetuloa Wet Show. Kiitos Siim. Tää on hyvä olla. Ihan mahtavaa ensinnäkin, että sä oot täällä. Miltä toi lause kuulostaa, koko kansan tuntema taiteilija? Niin, siinä on semmoinen tietty niinku ehkä paradoksikin, että mä oon vielä semmoista niinku jotenkin ehkä niinku ikäluokkaa tai sukupolvea, joka sanotaan näin, että 70-luvun lopulla syntyneet on vielä niinku näitä, jotka on hakenut esimerkiksi kidinä jotain kaveria 2 kilsan päästä niinku ulos leikkiin, koska niillä ei ollut puhelinta. Ja sitten kaikki tämä muutos tähän päivään, että mitä tässä on niinku tapahtunut. Niin samalla lailla oikeastaan ehkä se, että kun mä oon aloittanut teatterikorkeakoulun vuonna 2000, niin silloin Solar Filmsin elokuvatkin on ollut liian kaupallisia. Vaikka se on ollut leffa. Jep. Saatika sitten, niin kuin, että sä olisit mennyt telkkariin, tekee jotain niin kuin viihdettä tai mainoksiin tai jotain tämmöistä. Että kyllä tämä on niin kuin, sillä tavalla niin kuin muuttunut ehkä, mutta kyllä siellä on edelleen sellainen niin kuin olemassa, että jos sä oot niin kuin koko kansan tuntema ja mistä syistä tietyllä tavalla. Että eli jos sä oot vähän niin kuin tehnyt kaupallisia juttuja, niin sitten sä voi ehkä olla taiteilija vai? No voit olla ja on niitä esimerkkejä. Mun mielestä voi. Niin ja mun mielestä pitääkin voida olla, mutta kyllä ehkä se on ehkä. Mutta mä hiffaan tuon. Ennemmin niin, että ei mitä sä teet, vaan miten sä teet. Mielestäni se on niin kuin isompi kysymys ja mä oon aina halunnut kuitenkin saada elää sitä omaa elämää. Mä oon tosi tämmönen utelias ollut aina ja innostumaan, niin kuin helposti innostuva ja halunnut kokeilla ihan harrastuksista lähtien ja kaikesta oikeastaan lajityypeistä lähtien, niin kyllä mä oon aina niin kuin tarttunut niihin niin kuin haasteisiin ja niitä mahdollisuuksia. Sitten kun niitä mahdollisuuksia rupeaa tulee enemmän, niin saattaa niin kuin tavallaan ehkä eksyykin siihen mahdollisuuksien helvettiin niin kuin semmoiseen, niin kuin, että nyt vaan haluaa tarttua kaikesta kiinni ja yhtäkkiä huomaa, että mä en oikein tiedä, mitä mä oon ja mitä mä teen. Mutta siis palatakseni tuohon niin kuin koko kansan tuntemani, kyllä se jotain kertoo siitä, että on ainakin tehnyt asioita paljon. Se tarkoittaa, että on ollut työllistetty. Se on hieno juttu, mutta että voi sitä olla koko kansan tuntemaista ja negatiivisistakin asioista. Mutta se on semmoinen, että se on itselle varsinkin, kun on tämmöinen luonne, että on kovin ehkä itsensä ruoski on minä. Ja niin mua ei haittaa yhtään sellainen ajatus, niin kuin nyt mitä mä oon yrittänytkin tässä tehdä, että mä niin kuin ikään kuin vähennän ja syvennän. Niin kuin vähemmän, mutta syvemmin, joka tarkoittaa sitä, että mä niin kuin karsin tavallaan kaikkea muuta ympäriltä. Mä yritän syventää siihen mun taiteilijuuteen ja siihen niin kuin näyttelijyyteen. Ja se tulee vaan sillä, että mä en näkyisi niin hirveästi muuten kuin roolien kautta. Tää on poikkeus. Hei, mä oon siitä isosti kiitollinen. Että sä tulit tähän ja teit sen poikkauksen. Mun pitää kyllä tähän alkuun myös kiittää sua siitä, että sä oot ollut mulle niinku semmoinen myös suunnannäyttäjä. Tai silleen, että muistan silloin, kun itse lopetti ja aloitti niinku tekemään näitä mediajuttuja, olin tosi kiinnostunut. Ja aina tietenkin seurannut sun leffoja ja koko sunkin niinku uraa, mitä sä oot telkkarissa tehnyt ja sillä lailla. Siitäkin inspiroitunut, mutta niinku kiittää sua siitä, että sä annoit mulle niinku ihan selkeitä ohjeita, kun mä kysyin sulta, että miten näitä hommia niin kuin tehdään tai mitä, siinä, niin kuin, mitä pitää ottaa huomioon tälleen. Sitten sä sanoit mulle tosi hyvin, mä muistan sen ja tuun toivottavasti aina muistaa, että tee sillä omalla tyylillä ja oo oma itses. Ja silloin niin kuin mä hiffasin silleen, että okei. Ja mä olin silloin jo tehnyt vähän aikaa niin kuin jotain noita lätkäjuttuja telkkarissa muuta. Mutta siinä meni joku pari vuotta, että mä niin kuin oikeasti pystyin olemaan se oma itteni. Mutta se oli sulta, niin kuin, kiitos vielä siitä vinkistä ja sitä mä oon noudattanut. Nyt tuntuu, että mä oon niin kuin
hyvin oma itseni näissä jutuissa, mitä mä saan tällä hetkellä tehdä. Joo, ja no siis tietysti ilolla ja ikinä itseltä pois. Mutta se ei olekaan itsestäänselvyys. Mä oon nimittäin muiltakin tällä alalla kysynyt neuvoja ja niitä ei välttämättä ole tullut. No niin, mutta mä luulen, että se on varmaan semmoinenkin, että mä oman kantapään kautta tosi usein, niin kun mä ehkä niin lätkäskin huomannut niin se, että mä oon joskus pienen miettinyt, että katsonut jotain niin Edmontonin peliä tai jotain Kanadan matsia jossain MM-kisoissa ja sitten siellä Wayne Gretzky siellä vaihtoehtoissa ja sitten joku pukuäijä, jolla vähän mahaa menee sille niin kuin, ja neuvoo sitä. Niin. Mä oon miettinyt päässä, että mitä helvetin hyvät on niin kuin äijän pitää olla, että se opettaa Wayne Gretzkyä jääkiekko. mutta siinähän se ehkä onkin se juttu, että tosi usein saattaa olla myös niin, että itse olisi toivonut, että olisi pystynyt tai joku olisi esimerkiksi niin kuin ohjannut joskus siihen suuntaan. Ja kuitenkin mä koen jollain tavalla sen, että kun mä katson taaksepäin, niin mä tekisin monta asiaa, vaikka niin kuin nyt tämä on tyhmä, eikä pidä ajatella niin, mutta toisin. Ja mä olisin ollut enemmän se, kuka mä olin ja muuta. Mutta sitten sitä ei aina voi myöskään itse ehkä, mä en osannut sitä. En mä vaan osannut. Mä menin ihan siinä hetkessä, mutta ehkä se on mä sitten kuitenkin. Niin, ja se on sun vahvuus ehkä. Mutta sitten taas mä näin heti oikeastaan sen, että jos sä kysyt tommosen asian ja mä näen sen niin kuin välittömästi jo sillä kokemuspääomalla, mitä mulla on, että milloin voi niin kuin mennä harhaan ja milloin toimii, on se, että kun mä tunnen sut ja mä tiedän, millainen niin kuin luonne sulla on ja miksi susta niin kuin tykätään seuroissa ja niin kuin friendien keskuudessa ja muuten, on just nimenomaan se sellainen, mikä sä oot. Ja mun mielestä aika oli myös tosi kypsä silleen, että tulee uudenlaisia alustoja, formaatteja ja just se tapa puhua, sun story, tausta, kaikki, tyyli. Ja just se on musta mahtavaa, että sä niinku laitat niinku musaa ulos ja se on niinku pelotonta se niinku meininki. Ja se, miten sä niinku pukeudut vaikka tuonne kaukalon laidalle niinku hokilähetyksen, sä pystyt. Ja se, että mä tarkoitin myös ehkä sitä, että oo oma itsesi, että niin kun, et se, et sun substanssihan on niin kun jääkiekossa. Siitähän ihmiset niin kun tietää sitten uskoa. Mm. Niin se on myös se, että jos kaikki jollain tavalla niin kun linkittyy niin kun edes vähän tai jotenkin, että se pohjavire on siellä, että se on, tämä on Siimi Liivik 72, joka on ollut jääkiekkoilija. Me tunnetaan se siitä ja se on räiskyvä persoonalla kaukalossa ja nyt se levittää sen tänne ulos. Et sun niinku ruudussa olo on koko ajan tavallaan, että sä et mene esimerkiksi niin kuin, sä voit mennä jossain vaiheessa, mutta jos sä olisit aloittanut siitä, että sä lopetat lätkän ja meet juontamaan jotain, että sä, en mä tiedä, unelmien poikamies. Mm, niin, mitä kyllä. Tahansa tai jotain sellaista, niin silloin se ei olisi sun substanssi. Jep. Silloin se olisi mennyt niin kuin väärään suuntaan. Kyllä. Ja musta sä oot noudattanut sitä tosi rohkeasti ja nyt sä oot tosi monelle inspiraatio. Ja näin se menee. Sitä on niin kuin artistiutta. Niin. Ja se oli niin kuin tosi hyvä se pointti, että me oltiin silloin pelaamassa tennistä. Silloin sä itsekin olit isoja asioiden äärellä. Palataan niihin vielä kohta. Mutta tässä kuussa, kun tämä jakso tulee ulos, niin sulla tulee myös uusi komediasarja. Los Angelesin kuningas. Just lätkästä puhuttiin, siitä pieni aasisilta siihen, että mitäs tässä sarjassa tapahtuu? Jossain somessa oli jo hyvä kommentti sille, että Los Angelesin kuningas. Ei ole kuin yksi Los Angelesin kuningas, se on Jere Karala. Me annetaan Jeren olla se, mutta tämä onkin komediasarja, tämä on niin kuin ironinen. Ja siinä on niin kuin hyvin paljon myös niin kuin tietyllä tavalla ehkä omaan elämäänkin itseironiaa, mutta siinä on myös niin kuin iso haave taustalle. Että jos ajatellaan, että on ollut junnukiekkoilija, totta kai jossain vaiheessa kaikki, jotka pelaa jossain B- tai ASM-tasolla, niin miettii sitä, että, niin kuin, että hetkinen, että kolkutellaan vähän jotain ikäkausmaajoukkuja, portteja ja mennään Kanadaan vähän söiden kanssa pelaa sinne ja pärjätään siellä ja rupeaa tulemaan semmoinen pieni niin kuin vatsastotto, että hetkinen, että lähtisiköhän tämä tästä, tulisikohan musta sittenkin jääkiekkoilija ja Ja kyllä se pitääkin olla tuossa niin, vaiheessa, kun säkin oot kuitenkin pelannut IFK:ssa A-saakka. Niin kyllähän tuossa pitääkin olla niin kuin tuommoinen tavoite kuitenkin. On se aika kilpailullista ja jollain tapaa ammattimaisetkin siinä jäisi jo toi toiminta. On todella. Ja ei ole itsestäänselvyys, että sä pelaat niin kuin IFK-edustusjoukkueessa ylipäätänsä juniorinakaan. Kyllä, niin just. Ilman muuta. Mutta sitten niin kuin se, että sit sitä kautta niin kuin tajuu, että hetkinen, että
mä muistan vielä, se oli A:n viimeinen vuosi. Me tiedettiin, että me ei päästä playereihin ja Harri Rindel oli valmentajana. Se oli jo mulle sanonut, se aina muistuttaa tätä jossain Oilersin aamujäiden jälkeen, niin kuin Nordiksen kahvilassa torstai-aamun, että kertoo tarinaa, niin joku sanoo vaikka, että hei, oli muuten tosi hyvä toi sarja tai että hei, sulla on tulossa joku uusi rooli tai whatever. Niin sitten Harry on aina sen vierestä. Minä olen se valmentaja, joka viimein sanoi sille, että lopeta jääkiekko ja rupea tekemään jotain muuta. Tämä on mun ansiota. Rindelille kiitos niin, siitä. Että kiitos Harrille, että kerroit mulle, että musta ei tule siitä kuitenkaan no, pelaajaa. Rindeli ja Saarisen Simo oli valmentajina silloin. Ja aika kovat ja legendat ollut. Söderholmi Toni ja Söde kanssa, että ollaan ihan pienestä tunnettu pelattu samassa niin kuin Junnu jengeissä ja sitten oltiin vielä Kanadaskin sit samassa koulussa ja samassa jengissä. Ja se oli ollut sitten edellisen kauden, kun mä jäin sitten vielä Kanadaan, kun se tuli takas ja pelasi A:ssa täällä. Oli ollut niinku ihan, niin kuin se sitten loppuuransa olikin, niinku valmentaja unelma ja se kehittyi tosi paljon. Ja se oli niinku ihan niinku varmaan A:ssa paras pakki. Ja hän lähti sitten niinku yliopistoon takas. Mä tulin ja sieltä oli aika paljon lähtenyt hyvää jengiä, niin että meillä ei ollut mitään saumaa niin kuin playereihin. Mm. Ja se oli ihan hirveä muista sitten nyt Harrylle takas nyt kuittia tästä, että kun se flappitaulu äärellä jossain niin kuin treeneissä itki ääneestä, kun Söde ei ole täällä enää, kun Söde sitä, Söde. Söde ei ole täällä, niin valmenta niitä, ketä sulla on, niin kuin, mutta joka tapauksessa, niin mutta se oli sellainen jengi. Mä olin vielä, mulla oli A rinnassa siinä, mä kävin Inttiin samaan aikaan. Sitten me oltiin Hakametsässä Tapparaa vastaan, niin todella, olisiko ne mennyt ihan loppuun asti, silloin voittanutkin. Ja me pelattiin se viimeinen mun niin kuin tavallaan tämmöinen totinen peli. Mm. Ja kaksi kertaa avojäällä, mutta ajeltiin niin pystyyn. Mä en päässyt valta pois, mä olin aina ollut niin kuin nopea. Jep. Ja sitten mä ajattelin jotenkin, että mitä tässä on, että tuntuu, että kaikki on kasvanut niin kuin päätä pidemmäksi tai jotain vauhti lisääntynyt. Tämä on niin kuin tietysti painajaiset, mä en pääse niin kuin alta pois tai eteenpäin. Sitten mä sattuin niin joka paikkaan, mä istuin sen vaihtopenkin tälle. Hävittiin 5-3, alaikäinen. Niin kuin A-junioreihin alaikäinen. Niin, Toni Salmelainen. Joo. Eli niin kuin sellainen junnutähti. Niin. Niin kuin todella, tuli varmaan, olisiko se ollut jo C-ikäinen, niin tuli jo pelaamaan niin kuin A-pelejä. Mutta 5-3 hävittiin. Salmelainen teki meidän 3 maalia ilman syöttäjiä. Muuten me oltiin ihan silleen, että ei tässä tule mitään. Ja silloin mä vaan tajusin, että ei musta tule kiekkoilija. Niin kuin, että tämä oli tässä. Että se, ei vaan, niin kuin, että se oli semmoinen niin vahva niin kuin tajuaminen siinä, että ei riitä. Aika ja kova, koska sä olit kuitenkin A-rinnassa ja sitten tuommoinen yksi tavallaan, olisi ehkä sitten kuitenkin marinoitunut sun päässä sit se ehkä se idea, että tämä voisi olla tässä. Vai oliko se toi pelityyppisesti, että kausi loppuu, ei päästä playeriin, iso pettymys. Sitten nämä tapahtumat jäällä tuntuu, että ei ole nopeutta. Jokuhan tuossa voisi vielä olla silleen, niin. Nyt mä lähden vielä testaa kuitenkin. Niin, kuin. Niin kyllä se oli semmoinen, niin kuin, että se totta kai kaikki asiat aina niin kuin kestää, että ne ei niin kuin tapahdu hetkessä. Mm. Se prosessihan niin kuin alkaa jostain kaukaa ja se niin kuin rupeaa marinoitumaan ja sitten se rupeaa kirkastumaan. Ja sitten tulee vaan jotain triggerihetkiä, niin kuin vaikka tuommoinen, että tajuu, että kyllä se oli, että kyllä tämä on merkki. Ja että totta kai se oli ollut jo siinä vaiheessa, että kun lähti sinne Kanadaan, sinne Trinity, joka oli niin kuin tavallaan akateemisesti ja sitten niin kuin muuten tosi hyvä koulu. Että sitten se oli ehkä niin kuin toisarvosta se jääkiekko, vaikka se tärkeät olikin. Että siellä olisi ollut parempia niin kuin junnuliigoja. Että niin. Mä vähän pohdin sitä, että mulla olisi ollut paikka niin kuin tuolla WHL:ssä, Calgary Hitmanissa, niin kuin ainakin training campillä. Ja sieltä oli joku scoutti oikein katsomassa, silloin B-pelejä. Ja ne, ketkä tietää jääkiekosta, niin se on niin kuin sinne aika hito vaikea päästä niin kuin junnuliiga. Niin, sieltä mennään niin kuin suoraan. Sieltä mennään suoraan NHL, kyllä. Ja että sitten se olisi ollut niin kuin 80 peliä kaudessa tyyppisesti. Ja sitten ehkä siinä sivussa jos ehtii vähän koulua. Jep. Tai sitten toinen vaihtoehto. Niin, ja tämä oli taas kiitos Söderholmin Tonille. Tuli silloin, hän oli jo vuotta aikaisemmin mennyt sinne. Ja sitten se tuli joulutauolla meidän B-treeneihin treenaamaan meidän kanssa. Ja sitten se tuli näyttää niiden niinku vuosikirjoja ja kuvia ja sanoi, että tämä on sun paikka, niinku, että tää on, niinku, täällä on niinku, elämä. Niin. Ja tämä on niinku, hienoa, täällä on paljon mahdollisuuksia ja täällä on niinku, draamapuolta ja taidetta ja kaikkea. Ja sitten itse asiassa pitää, sori, mä keskeytän, mutta mä Söden kanssa eilen juttelinkin vähän taustoja, niin se just sanoi, että sä olit niinku, tosi nopea pelaaja, hyvä pelaaja, teit maaleja siellä just siellä high schoolissakin ja kaikkea ja erittäin niinku, pidetty persoonajoukkue
joukkueessa, ylipäätänsä koulussa ja sitten niin kuin sä itsekin sanoit, että Söden sitten sanoi, että tämä voisi olla sun paikka, niin musta tuntui jotenkin, että nimenomaan, että se on ehdottomasti sun paikka ja se, että miten sä niinku pystyt ottaa haltuun. Ja sitten Söden sanoi hyvin senkin, että sä olit niinku, mitä ehkä itsekin oli silloin joukkueessa, että sä olit niinku esillä tai silleen, että aina kun sä tulit koppiin, sä olit iloisella päällä ja sä otit niinku sen roolin, mutta se on myös kaksi teränä, että sit kun tavallaan menee huonosti, niin sit sä joudut myös ottaa vastaan sen save monesti. Oliko näin? Koska itse ainakin koki sen, koska mäkin olin se persoona, niin kuin kopisit, come on, kire. Boys, niin kuin kaikki ding, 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 ja sä pystyt paukkuun. Ja sit kun meni huonosti, niin... Mutta mä tykkäsin näin. Siitä myös, ja toki se ei ole kiva, kun sitä lokaa tulee niskaan, mutta sit sekin pitää vaan ottaa vastaan, mutta sit kun menee hyvin, niin kyllähän se on kiva paistella siinä kärjessä. Kyllä, eikö just näin, ja ihan ehdottomasti se oli näin, ja, mutta et ehkä nyt toi ajautui niin pitkästä story, mutta ehkä pointtina vaan se, että kun se on lähtenyt jo silloin se valinta ikään kuin, että lähdekö mä panostamaan niin kuin jääkiekkoon vai lähdekö mä etsimään niin kuin jotain muuta suuntaa niin kuin elämässä, niin se on todennäköisesti ollut jo silloin 16 vuotta, kun mä oon tehnyt ton valinnan ja seurannut sitä niin kuin sen, niin kuin ehdotusta tai sitä niin kuin kehotusta. Ja sit, eikö sä siellä löytänyt teatterista? No joo, no olin mä jo ehkä lukiossa niin kuin osallistunut johonkin niin kuin musikaaleihin ja näytelmiin, jossa oli puuttunut kundeja, niin sitten mä menin sinne vähän, no voi mä tulla, jos se ei muuttuu, mutta vaikka mä dikkasin tosi paljon siitä, mutta se ei ole niin vahvasti. Ja mä aina ajattelin jotenkin, että en kameran eteen tai lavalle, vaan mä haluan niinku sinne tuotantopuolelle. Mä en nähnyt niinku itteeni kuitenkaan, mä ajattelin, että siihen jotenkin synnytään tai muuta, mutta sain aina hirveästi kannustusta kuitenkin sit sen myötä, kun mä esiinnyin. Mä olin Kanadaskin sitten draamaryhmässä ja kuorossa ja mitä, ja silloin mä rupesin saamaan, niinku, huomasin, että mä sain niinku kaikista eniten niin kuin tunnustusta siitä jotenkin, että hei, sä oot niin kuin hokijätkä. Niin. Mutta siis, come on. Tämä on ihan mieletön juttu. Oletko sä miettinyt, että jos tekisit tosissaan tota ja mä silloinkin, että ei, mutta nehän jää aina jonnekin sitten raksuttaan, kun siksi on niin tärkeää, että on sellaisia auktoriteetteja ihmisiä niin kuin elämän varrella, jotka antaa sen palautteen ja sanoo, jos ne näkee jotain, koska ne aina jää. Niinpä. Aina jää jonnekin ja sitten ne vaikuttaa johonkin ja ohjaa sua oikeaan. Mutta sitten mä päädyin pyrkimään Montrealin opiskelemaan filmituotantoa, mutta sitten mä tulin niin välissä ja pelasin just ne viimeiset apelit. Ja sitten silloin, kun mä olin Suomessa, niin mua kannustettiin kauheasti, niin kuin, että hei, pyrit teatterikorkeakouluun niin kuin näyttelijäksi. Mä ajattelin, todellakaan, niin kuin, että ei musta ole näyttelijäksi. Ja sitten mua jäi niin paljon vaivaan. Tämäkin oli semmoinen taas, että joku heittää sen, niin mä jäin miettimään sitä. Ja sitten mä tein niinku vähän niinku salaa. Mä en kertonut kellekään niinku noin ennakkotehtävät. Ja sitten kun mä pääsin sinne itse pääsykokeisiin ja sitten piti siellä valmistella joku monologi. Ja sitten mä rupesin katsomaan, että mikä on niinku monologi ja miten mä teen monologi. Kyllä mä nyt tiesin, mikä monologi on, mutta mistä mä semmoisen Meidän perhetuttu näyttelijä Nikke Ligne lähetti mut sinne työhuoneen faksiin sitten kauppamatkustajan kuolemasta semmoisen niinku sen loppuosan niin, että sanoi, että pyyhin on kaikki muiden replat pois ja ajattelet, että tämä on yksin puhelu tästä, niin kuin, että sä voit tehdä tästä hyvän monologin, että tämä toimii. Ja sen mä harjoittelin ja sitten näin koekuvauksiin ja ajattelin joka vaiheen jälkeen, kun se on niin kuin, sitten neljä vaihet mennään eteenpäin. Niin. No, mutta tämä oli hieno kokemus, että mä lähden Kanadaan. Oho, meni jatkoon. No, mutta tämä oli hieno kokemus, että mä lähden Kanadaan. Katos vaan. Ja sitten loppujen lopuksi meni sisään asti. Ja mä oonkin saanut palautetta sen jälkeen, että varmaan toi, että mä en odottanut mitään, vaan mä ihan aidosti ja nyt täysin hurskastelematta. Luusanen Antti, paras ystävä, oli samoissa niin kuin pääsykokeissa samaan aikaan, me oltiin kurssikavereita, niin se aina sanoi, että sä olit just tommonen, että sä vaan kannustit muita. Mm. Keskittyy niin kuin muihin, koska mä en olettanut, että mä itse pääsen, että mulla on jo reitti. Jep. Ja se taas oli parasta mahdollista niin kuin näyttelijän työtä ja parasta mahdollista ansamblissa olemista. Totta. Ja mä en tajunnut sitä silloin. Mä tein sen niin kuin vahingossa. Sen takia, että mä en odottanut mitään. Mm. Ja niin elämä heittää. Sitten mä pääsin sisään ja mä ajattelin, että pakko tämä kortti on katsoa, että hei, että kun 1500 hakee ja 15 sisään, niin... Siis toi on älytä, että ekal pääsee, monihan hakee monta kertaa, eikä silti pääse. Ja niin. Hyväkin näyttelijä. Niin, ja sitten mä ajattelin, että en mä voi niinku tätä mahdollisuutta jättää käyttämättä. Ja se oli sitten menoa sen myötä. Ja aika moista, että mainitsitkin Luusun ja mä Antin tuossa surssikaveri, niin... Tosiaan tässä Los Angelesin kuningassarjassa, niin teette yhteistyöt siellä. Tehdään, joo, ja tässä niin kuin yhdistyy just oikeastaan todella moni. Siitä on hetki aikaa meinaa, kun olet siellä kurssilla ollut. Siitä on hetki.
Vähän on vettä virrannut jossain joessa, mutta tota, jo, jos ajattelee tämän niin kuin lätkätaustan, että on ollut se haave pahdollisesti pelaa ammatikseen. Niin. Sitten on ajautunut niin kuin siihen näyttelijyyteen ja miettinyt, että hei, mä haluaisin joskus mun unelmoiset että nämä asiat voisi yhdistää. Jos mä oon näyttelijä, niin eikö se ole mahdollista, että mä voin näytellä ammattilaiskiekkoilijaa. Silloinhan mä voin päästä kokeen sen niin kuin edes näin. Jep. No sitten tuli vielä vaihe elämässä, milloin yritti kaikkensa tuolla Losissa noin 3 vuoden ajan ja silloin haaveili siitä, että voi kun täällä pääsisi tekemään töitä. Ja sitten siinä on niin kuin 3 semmoista asiaa ja vielä 4. tulee se, että paras kaveri, että nyt meillä olisi mahdollisuus niin kuin tehdä yhdessä. Ja tota, osan se kuningas on niin kuin semmoinen oikeasti, vaikka se on, no ihan rehellisesti sanottuna, niin tota, mä en ole vielä nähnyt sitä. Joo. Että mä en niin kuin osaa itse sanoa. Mä oon ollut niin kuin jälkijäännytyksessä jossain muissa niin kuin nähnyt vähän matskua, mutta mä oon ymmärtänyt, että se on yllättävänkin monitasoinen. Että, ja me mentiin, ja mä tiedän sen silloin, kun me tehdään sitä, että kun mennään niin kuin, syviin fiiliksiin, niin mennään oikeasti aidosti sinne. Mm. Ja sitten kun mennään kepeeseen, niin mennään sitten yhtä lailla, niin kuin, että se ikään kuin perspektiivi on mahdollisimman iso. Sitten se toimii ja tuntuu. Ja se tuntui tosi hyvältä, ja mulla on yksittäinen tällainen kokemus, jossa tämä kaikki loksahti, ja mä tajusin. Samalla kun siellä Tapparaa vastaan se vaihtopenki, mä tajusin vaan, että tämä on nyt triggeripointti sille, että musta ei tule kiekkoilija. Ja sitten me ollaan yksi kuvauspäivä ehkä vaikeampia ja niin haastavimpia ja vahvimpia kohtauksia koko sarjassa. Että mä oon ymmärtänyt sen, että kaikki on niin kuin tavallaan puukottanut selkää ja paras kaverikin on niin kuin kusettanut ja niin oikeasti loukannut aika isosti. Mm. Mulla on ilmoittanut lääkäri just, että mä en enää ikinä pelaa. Sitten mä niin kuin vaimo on lähtenyt ja varat on jäädytetty ja silloin joku toinen mies, rahat on mennyt ja talot on mennyt. Kaikki ja yhtäkkiä niin kuin tajuu, että mitä tässä kävi? Ja sit mä oon siis oikein silleen niin kuin perinteisesti niin siellä beachillä, Venice Beachillä suljettu se, koska siellä pitää olla kuvausluvat tosi tarkasti aina, niin kaukaa 10 metriä molempiin suuntaan. Sitten siellä menee nauhat ja sitten nämä tota, niin kuin poliisit ja tota, niin kuin mitkä nämä on, jotkut coast guardit, niin tota, vartio siellä, että ihmiset ei tule lähelle, näkee, että siellä kuvataan, niin totta kai ne kattelee sieltä, että niin, että täällä tapahtuu. On joku Bully Hollywood-tuotanto menossa. Ja sitten tota, on satanut vielä poikkeuksellisesti pari viikkoa niin, että kaikki se smogi on veke, aivan kirkas taivas. Ja isoimmat aallot, niitä parikymmenen vuoteen on ollut semmoisia vaahtopäitä, tuff, nousee tälleen se laskeva auringon niin kuin vasten. Ja mä näen Malibun coastlinein, sit siellä on tota Santa Monican siluetti, kaikki niin kuin semmoiset, ihan niin kuin siis semmoisesta niin kuin sarjakuvasta. Ja mä näyttelen parhaan friendin kanssa ja silloin lähtee ne tunteet, niin kuin tulee kaikki, ne on niin kuin totta. Ja sit mä niin kuin vedän viskiä jurrissa, niin kuin yritän hakkaa sitä ja itken silleen ja niin kuin tota, manaan niin kuin sitä elämää ja kaikkea. Ja mä en ikinä näytellyt niin hyvin. Mulla on siinä tälleen Antin kanssa. Mä katson sitä meininkiä. Mä oon ammattijääkiekko, kun mä puhun siitä, että mun ura on loppunut. Vaikka mä teenkin sitä mun juuri sillä hetkellä, sitä mun unelmauraa Los Angelesissa siinä. Ja klank, semmoinen hetki, niin kuin, että I made it. Nyt mä oon perillä. Tiedätkö, mä en tarvii enempää. Tää on se. Mä sain sen hetken. Mä sain sen niin kuin kokemuksen. Se on ihan mieletön. Wow. Siis mulla meni ihan kylmät väreet tosta. Ihan siis älytö. Miten voi niinku yhdistyä kaikki tossa ja tommoseen hetkeen sä saat vielä kuvailtua sen ja se tapahtui niinku. Wow. Järisyttävä hienoa. No ja sit se on niinku ehkä, niinku makeinta on se, että on tarpeeksi sitä elämän kokemusta ymmärtääkseen, niinku tunnistaakseen tommosen hetken. Että se, että se saattaa nuorempana niinku, että jos ensimmäisestä leffasta tuli, eka yritys teatterikouluun, ensimmäinen koekuvaus, päärooli ja siitä Jussi. Ja sitten mä oon ottamassa Jussia vastaan. Niin sä olit silloin 23, 24. Jotain semmoista ish. Ja tota,
Sitten sä ajattelit varmaan, että no hei. Niin mä ajattelin, että tämmöistä tämä tulee. Mä oon nyt ei muuta kuin lisää pintakaasua. Niin, että tällaista tämä tulee olemaan. Näitä alkaa paukkua joo, tästä näin. Just näin. ehdokkuutta. Mutta että se hetki, että kuinka ainutkertainen, ainutlaatuinen se on ollut, niin eihän sitä voi tajua siinä. Sitten katsoo vaan taaksepäin, että ei vitsi, kun mä olisin tajunnut silloin niin kuin jotenkin. Ja sitten just tämä, että olla oma itsensä tai olla ammattimaisempi tai osaa niin kuin tarkemmin valita niin kuin juttuja ja tietysti kuunnella. Niin. Kyllä mä taaksepäin katsoin, että mä ajattelin, että jos olisi ollut joku tosi vahva joku, tiedätkö, tämmöinen auktoriteetti tai joku. Niin kuin mentori tai joku tämmöinen. Niin, joka olisi sit osannut ehkä vähän katsoa siinä, mutta mä olin myös semmoinen ehkä itsepäinen myös siinä ja jotenkin niin kuin epävarmuutta, niin myös niin kuin liian kontrollissa. Niin ja toi on aika raaka ala, niin kuin mitä mä sitä tästä ulkopuolelta ja jonkun verran sisäpuoleltakin tiedän, niin että niitä roolejakaan ei välttämättä niin kuin saa, vaikka olisikin hyvä työssään ja jos sä oot nuorena niin kuin saanut niitä, sulle annettu niitä, niin kyllä se on aika vaikea sanoa niin kuin ei varmaan myöskin. Että kun tietää, että mikä toi ala on, että ei välttämättä työllisty moneen vuoteen. Joo, siinä on just oikeastaan tämä, että oikein se menisi niin, jos niin kuin, ja mitä ehkä niin kuin jotkut ohjaajat vaikka niin kuin toivoisi niin kuin täydellisessä maailmassa, että voi kun sä et tekisi niin kuin mitään 4 vuoteen ja sit mä ottaisin sut tähän ja sit tehtäisiin tähän. Niin sitten se niin kuin yhtälö tässä, että jos sä haluat elättää itse sillä, niin sit se on niin kuin sitä, niin kuin se hyvin usein perinteisesti onkin, että sitten tehdään esimerkiksi niin kuin kiinnityksellä teatterissa tai ollaan niin kuin. Mutta nekään liksat ei mitään ihan maagisia ole kyllä. Niin, en mä usko, että kukaan niin kuin tähän hommaan niin kuin liksan takia lähteekään. Että että niin sekin on totta. Että niin kuin ihan jotain muuta. Ja sä ajattelisi niin kuin, että rahaa, että kyllä se niin kuin ihan taas kerran hurskastelematta, että kyllä se täytyy olla ja pakko sen on olla se intohimo, koska ei siinä ei muuten mitään järkeä. Toi ihan niin kuin epäinhimillistä toi niin kuin duuniajat ja se tapa niin kuin ja missä ollaan ja miten niin kuin noita raavitaan kasaan ja kun jengi ajattelee, että varmaan Makea Losissa on ollut tekemään niin kuin sarjaa, niin siitä saisi ihan oman niin kuin dokkarin kyllä siitä, että millaista se sitten on. Että ei se kyllä se revitään niin kuin selkänahasta niin kuin ihan jokainen osasto siellä koko ajan, että siinä on aina se, että siinä unohtuu siinä, kun tehdään ikään kuin kaikki muu. Että kyllä se on niin kuin se, että ja tämä on tärkeä kanssa, että tunnistaa sen hetken, kun joku vie pois sen, että sen itsestäänselvän fiiliksen, että alkuun sai vaan rooleja, sai duuneja. Sitten kun tulee semmoinen, että tekee omia valintoja, lähdin vaikka telkkariin tai kun mä menin Losiin ja tajusinkin, että hei, ei tää lähekkää. Sitten mä tulin takaisin, mulla on kaikki rahat loppu. Mä kävin jonkin niin kuin toiseen pankkiin, missä mun tilit oli, niin kuin Hollandspankki, niin sain sen 30 tonnin starttilainan, niin kuin, että mä pääsen niin kuin jaloille. Mm. Ja sitten mä mietin, mitä mä teen, niin kuin, ja mä pidän kynsihampaan kiinni, että mä en lähde telkkariin, että mä oon näyttelijä. Niin. Ja sitten kun se tulee se tilanne, että Markus Selin soittaa ja sanoo, että hei, että täällä on Jorma Sairainen Maikkarilta toisessa puhelimessa. Mä oon neuvotellut sulle ja liksat Tanssitähtien kanssa 3 kautta. Sun ei tarvitse sen jälkeen loppuvuonna tehdä mitä, sä voit olla Losista ja Lontoossa yrittää tehdä rooleja. Ei sillä ole mitään merkitystä, että nyt tässä niinku, tää on semmoinen, joka sut niinku pelastaa. Yep. Ja sit miettii niinku se, että okei, mä en vaan ton toki lähde. Ja sit mä mielessäni käännän sen niinku niin, että joo, no tääkin kyllä intohimo. Mä olin tehnyt poikkeuksena mun päätökseni Euroviisut, kun oli Suomessa silloin, niin se oli niin mieletön mahdollisuus. Kyllä. Että sitten lähti juontaa sen. Sen takia tuli paljon telkkaritarjouksia, mutta mä tietoisesti kieltäydyn, koska mä tiesin, että se vaikuttaisi mun niinku taiteilijuuteen. Joo, joo. Sit kun mä ajauduin sinne, niin tapahtui se, että yhtäkkiä se rupesikin viemään veke sitä taiteilijuutta, jolloin mä olin taas kerran tosi semmoisessa niinku kiirasta tulessa vähän semmoisessa niin ristiriidassa, että onko mä oikeasta syissä täällä. Ja sit pitää vaan niinku ikään kuin ottaa jalka pois oven välistä ja myös niinku päättää sen, että tämä on mun identiteetti. Eikä niinku alkuhan mä niinku idioottina taistelin sitä vastaan, että mä voin tehdä nää, mutta mä en tule ikinä niinku mihinkään presseihin. Et sit mä en halua, että mua näkyy, niinku, että ne, jotka niin ei katso tätä, niin ne ei näe aikaan näe. Siis ihan niinku todella, todella niinku infantiine ajatuksia. Ja sitä kautta sitten ajautui viihdetelkkariin ja juontajuuteen. Ja sitten kun se rupesi niinku nostamaan
totta kai se on niin, että vaikka sä kuinka hokisit itsellesi, että mä olen näyttelijä. Sitten joku sanoo, niin mutta mitä sä teet niin kuin joka päivä työksessä? Mä juonan, mutta mä oon näyttelijä. Mm. Eli sä oot juontaja. Mm. Jos sä oot näyttelijä, sun pitää näytellä, eikö niin? Jep, jep. Kyllä mä niin kuin näyttelin koko ajan, mutta se oli niin näkyvää, että se oli niin kuin suurelle niin yleisölle ja sille yleiselle niin kuin mielikuvalle, niin se kääntyi. Ja silloin sitten se itsestäänselvyys siihen, että saa rooleja, niin se ajatus niin kuin katosi kokonaan. Ja sitten oli pakko tehdä päätöksiä, jos mä haluan siihen niin kuin takaisin. Jotka oli tämmöinen niin kuin leap of faith, josta me puhuttiin semmoisen tenniksessä. Niin, sitten on nyt, vaan just mietin sitä ennen, tuota, kun tulin tänne, niin sitten on 2 vuotta about. 2021 me oltiin varmaan pelaamassa, vai 2020, varmaan. Jotain semmoista. Ja. Se oli niin. Silloin sä sanoit jo tuota, tennispelien jälkeen, että tuota, nyt mä tein selkeän linjauksen, että tuota, lopetan nää ja vähän niin kuin jopa sanoit, että sua on niin kuin, ja mikä on sus aina ollut musta ihanaa, sä oot niin kuin, niinku itsekin herkkä myöskin. Sunkaan on aina niinku tosi kiva keskustella ja sunkaan pääsee ihan eri niinku tasoille ja silleen, mikä ei ehkä niinku, kaikki ei välttämättä niinku susta sitäkään puolta tiedä ja niinku ei pidäkään välttämättä tietää kaikkea kaikista ihmisistä, mutta se siinkin oli semmoinen jotenkin herkkä hetki, sanoi, että en mä ihan saletti, että miten tää niinku homma tulee menee tästä. Ja mä olin silleen, että äijä. Mutta sä olit aidosti siihen. Mä kyllä tiesin, että varmasti tulee menee hyvin, mutta totta kai se pelottaa hyppää niinku silleen pois kokonaan. Niin. Ja luottaa siihen, että kaikki tulee menee hyvin. Joo, ja sitten siinä on ehkä just ollutkin jo tätä niin kuin aihetta tässä lätinässä aikaisemmin, mutta se prosessi on ehkä niin kuin sama kuin se, että oivaltaa sen, että ei musta tule jääkiekkoilija. Niin sehän on lähtenyt jo jostain kaukaa. Sehän on kytenyt siellä ikään kuin alla jo. Ja sitten on löytänyt niin kuin sen rakkauden ja intohimon siihen niin kuin TV-työhön, siihen juontajuuteen. Ja sitten palvelee niin kuin sitä ja jalkapuolisen välistä. Ja mä tein niin kuin sitä aivan täysillä. Mä tein kaiken. Niin kuin. Se kyllä huoko, koska se oli ihan älytöntä, miten sä sitä myöskin ammattitaitoisesti teit. Koska just vaikka puhutaan nyt siitä nopeasti vaan TTKsta, niin kaikilla muilla on kyllä aina juontokortit, mutta näin jää vaan siinä tälleen näin. Dominoi sitä koko keissiä. Ja nyt kun mä itse olin vielä siinä mukaan, mä olin silleen, että mä mietin monesti sua, että miten äijä niin kuin klaarasto keissi ilman mitään niin kuin noita kortteja ja kaikkea. Että siitäkin sä olit kyllä ylivoimainen. Mutta ei mennä siihen sen enempää, mutta näin se oli. Kyllä mä niin kuin sanoisin sen, että se prosessi siitä, että mä teen sen päätöksen, niin siihen liittyy myös sellaisia, että onhan mulla jo vastuuta. Mulla on niin kuin perhe ja mulla on niin kuin, tiedätkö, talolainat ja kyllä. On asia. Että mä mietin niin kuin sitä, että joo, että mä oon laittanut jo niin kuin tällä tavalla vähän niin kuin miettinyt tätä etukäteen ja mä oon vähän sijoittanut jonnekin ja kyllä mä pärjään. Että mä laskin jollain tavalla niin kuin itselleni niin kuin sen, että nyt mä niin kuin grindaan todella kovaa 2 vuotta. Ja sit mun oli tää niin kuin tavallaan, että tää oli tämmöistä niin kuin systemaattista, niin kuin, että nyt mä teen ja sit mulle tulee 10 kautta täyteen. Ja tota, sit mä oon säästänyt sen verran, että mulla menee niin kuin nämä kulut näin ja mä pärjään 1 vuoden. Mä tunnistan tuon, koska mä tein itse ihan saman mun lätkäuran lopussa. Joo. Mä menin pariksi vielä Itävaltaa tekemään, vaan oikeasti ihan rehellisesti silleen, että mä pystyn tekemään mun seuraavaa intohimoa, eli tätä, mitä mä nyt teen. Niin. Ja mä hiffaan toi ihan täysin. Mutta se, että se kertoo siitä, että se ei ole niinku hetken mieli, vaan se on niinku oikeasti aito niinku prosessi ja se on iso niinku keskustelu itsensä kanssa. Ja sit sä rupeat niinku käymään läpi kaikkia mahdollisuuksia, että sä et hyppää kuitenkaan ihan tyhjän päälle. Ja mulle se viimeinen ikään kuin rohkaisu siihen oli se, että mä sain Hautalehto-kirjasarjaan pohjautuvan dekkarisarjan nimiroolin jo ennen kuin mä olin tehnyt tämän päätöksen. Eli vielä siitä huolimatta, että mä olin juontaja, niin mulle uskottiin se päärooli. Ja, joka on ihan huikea. Ja nyt me kuvataan just toista kautta ja niin kuin, että se oli sellainen, mä en tiennyt vielä mitään, se ei ollut tullut ulos, mutta mä sain sen roolin, mä tiesin, että hei, mulla on ainakin tää tulossa. Ja sitten kun me lähdettiin tekemään sitä silloin tämän mun viimeisen ikään kuin TTK-kauden, sen 10. kauden, joka oli silloin syksyllä, niin sen vuoden alkuvuodesta ja keväällä tehtiin sitä. Ja se koko ajan vahvistui, kun mä tajusin tälle, että vitsi, tästä tulee hyvä. Tää on niinku oikeastaan toimii tää homma ja mä kuulun tänne. Mm. Ja se niinku rohkaisi koko ajan sitä, että se vaan vahvistui se ajatus, että nyt tää on oikea hetki.
Ja sitten siinä on myös se, että mulle niin kuin loppuelämäksi tosi tärkeet, että mä saan tehdä asioita niin jotenkin omilla ehdoilla. Että jos mä olisin vielä jäänyt niin kuin roikkuun ja pitänyt kiinni vaan niin kuin vääristä syistä tai mulla olisi vaikka motivaatio niin kuin laskenut tai jotain. Tai sitten olisi muuten vaan tullut joku sanoa, että joka olisi ihan hyvin voinut tapahtua sekin, että hei, mä olen ihan varma, että sä oot aika paljon ollut jo ja sun tyyppi nyt ei ehkä ole ihan se, mikä tällä hetkellä on se it-juttu mainostajille tai niin, whatever. Niin, niin. Teekö, että vaikka sä olisit kuin hyvä, kuin niin hyvä, se ei välttämättä tarkoita. Riitä, ja niin sitten se oli semmoinen, että se meni niinku ikään kuin, että mä olin sen asian päällä ja sen takia mä voin olla sen kautta se rauhassa. Ja sitten se vaan onneksi niin, mä olin myös tehnyt käynnistökeskustelua sitten tuotantoyhtiön ohjaajien kanssa, että mä haluan panostaa näyttelijän työhön ja mä tuun panostaa siihen ja mä annan sille aikaa, että ja se varmasti kuultiin ja tilanne on ihan niin kuin järjettömän hyvä. Ja mä oon päässyt tekemään niin laidasta aitaa nyt rooleja ihan koko vuoden mennyt putkeen niin kuin tuotannosta toiseen ja ihan mielettömiä rooleja ja tuntuu vaan jotenkin, että nyt tämä niin kuin vasta alkoi. Että nyt mulla on niin kuin semmoinen niin kuin olo, että nyt mulla on tavaraa ripustarpeeksi tarinaa, ryppyy hymyssä ja vähän tota harmaata tässä niin kuin parrasta. Nyt se rupeaa niin kuin resonoimaan, että nyt mä tiedän, mitä mä teen. Aika siistiä. Ja mä tiedän, kuka mä oon. Ja mitä sä haluat? Siinähän on kaksi tärkeintä kysymystä. Kuka? Niin. Ja nyt mä oon niin kuin se. Joo, ja nyt sä osaat niin kuin just varmasti olla kiitollinen, mutta myös nauttia siitä hetkestä, kun ehkä nuorempana et osaa. Että sä tavallaan oot second game begins, niin kuin jollain tasolla. Niin, elämä on ihan mieletöntä. Mahtavaa. Joo, niin. Ja susta huokuu semmoinen niin. Myös, että sä oot tosi niin kuin, kun on just monesti, me ollaan nähty niin monta vuotta tässä, niin kyllä mä muistan niitäkin aikaa, kun sä et ollut niin iloisella päällä. Tai sulla ei ollut energiaa ja näin, jokaiselle ihmiselle meille tulee elämässä semmoisia vaiheita. Mutta nyt susta huokuu oikein semmoinen tosi niin kuin lämmin ja kevyt energia jollain tavalla. Se on mahtava nähdä. Joo, ja kyllä äiti, joka mut parhaiten tuntee, niin se sanoi hienosti, että hän on niin kuin onnellisimmillaan nyt siitä ymmärryksestä. Jotenkin, että se tajuu sen, että hän ei muista niin kuin aikuisieltä sellaista kesää, jolloin mulla olisi ollut niin kuin rauha. Että nyt niin kuin mä astutaan tähän kesään sillä, että mun mutsi sanoo näin, että mun mielestä niin kuin tämä on ensimmäinen kesä, että mä uskon, että se jotenkin pystyt nauttimaan olemaan niin rauhassa, kun sä oot aina niin stressannut niin paljon, että mitähän syksyllä on ja pärjääkö mä ja niin. Tuleekohan mitään ja että miksei mä saa noita töitä tai niin kuin, että mä en ole vieläkään kuullut tosta ja onkohan mulla keikkaa ja yep. Ehkä mun pitäisikin lähteä yrittäjäksi tuohon, ehkä mun pitäisi tehdä tätä ja niin kuin, että se on ollut hirveet semmoista hakemista ja kyllä mä luotan siihen, että äiti näkee. Kyllä ne äidit niin. Näkee. Ne ja, kyllä ja niin kuin sanoit, niin en mä niin hyvä näyttelijä, että mä voisin näytellä niin kuin ihmiselle, joka on tuntenut mut niin. 10 vuotta. Kyllä. Ei kyllä se energian tuntee. Se on rauha. Niin. Jep. Kyllä se ihan tuntee. Käydäänkö tuolla nakkikiskalla Jamen luona ottaa huikopalaa? Vihdoinkin. Niin sitä sä oot odottanut. Ennen kuin kävät visit ohi. Moi Jame. Moro Siim. Mitä kundit? Moi. Nälkä iskenyt. No todellakin. No niin, hei, loistavaa. Tervetuloa nakkikiskalle. Kiitos. Kiitos. Ruokaa tekis mieli? No tekis. Mun tekee mieli sitä edellistä, mitä mä otin viimeksikin. Okei, okay. Eli sä puhut siitä meidän kesän uudesta makkarasta, mikä tuli keväällä markkinoille. Siitä. Just se. Siitä. Mikä? Big and Vic. Mikä? Big and Vic. Pekonia ja viikunaa. Oho. Todella huikea. Hei, Mikko, sä et ole varmaan maistanut sitä. Oho. Niin. Haluatko sä tyyppää? Mä laitan sulle tommosen pienen... Viikunaa. Joo, viikunaa ja pekonia. Suola ja makea, hei. Nehän toimii aina kimpas. Kirjoitteleeko se? Joo. Kyllä se kirjoittaa. Se on. Se on erittäin. Se on hyvin mielenkiintoinen maku. Mites Mikko? Heti kun mä näin noin ripsit tossa, koska mä en edes ajatellut, että täällä olisi ollut näitä ripsejä. Joo. Ja toi on niinku mun ehdoton, jos pitäisi sanoa, että niinku lempiruokalla mä sanoisin, että vaimoni tekevät jauhelihapihvit. Yksi. Niin, se on selkeä ykkönen. Heti sen jälkeen ripsi. Heti sen jälkeen. Alright, eli kuulostaa silleen, että mennään ripseillä. No ehdottomasti se vaan mahdollista on. Ihan loistavaa. Mä laitan ne hei tosta saman tien. Chipsit totta kai. Yes. Sitten on kousluo, mikä on vähän piristetty tuoreella kurkulla. Ja oikein kunnon läjää näitä
No niin, mitä mureita, ettei siitä meillä pysyy läjässä. Tykkäätkö tulisista jalapenoja vähän kaveriksi? Kyllä mä tykkään. Kyllä mä tykkään, mutta perse aina ei. Mutta hei, huomenna on huomenna. No niin. Huomenna on huomenna. Eletään tää päivä ensin ja kato tosta, niin yleensä kyllä nälkä lähtee nyt noilla. Ja halusit sä siitä hodaria vai pelkkää makkaraa, miten... Heitä vaikka hodari. Hodari, no niin. Yes. Nyt lähtee. Oliko hyvä? Mitä irtoa niinku? Niin, saman tien. Ei tonne pohjalle kato valkosipuli. Ai oli totta kai makkara, ei nakki. Siis meidän hodarit tehdään makkaraan. Hadang. Niin, kaadettuun sipuliin kuuluu aina. Kato kunnolla vähän rouhetta tonne joukkoon, niin varma nakki. Vaikka onkin makkara. Äijä, heittää! Legendaarista. Joo, joo. Kiitos. Näin. Noni. Onks nyt masu täynnä? Just sopivasti. Senkin oppinut tässä vuosien varrella, että ei pidä vetää ähköksi. Ei pidä, että on nälkää. Keskentuotannon. Keskentuotannon varsinkaan. Ei vitsi, mites sit noi puhuit noista just mentoreista tai auktoriteeteista tai mistä ikinä, niin onko sulla ollut semmosia, niin kuin, tai tietenkin on varmasti ollut idoleita, jos puhutaan nyt vaikka näyttelijästä tai ylipäätänsä semmoisesta hahmosta, onko sulla ollut semmosia ja onko se edelleen? Joo, tämä on, kyllä mä totta kai mä pohtinut ja sit se on usein ehkä just silleen, että se tulee sen myötä, että okei, että jos niin kuin identifioidutaan vaikka näyttelijyyteen tai taiteilijuuteen tai semmoiseen niin kuin, että on kiinnostunut monista asioista, tekee monia juttuja, niin sitten sen kautta tietysti niin kuin katsonut, että ketkä on sellaisia, jotka on elänyt vähän niin kuin samantyyppistä, niin kuin siis painosanalla vähän, mutta siis se, että mulla oli varmaan syntyikin sen takia niin kuin Veskun Loirin kanssa silloin jo teatterikouluaikaan, kun se tuli meille vetää sellaista estradilaulukurssia. Meitä oli siinä niin kuin 6 ollut vaan siinä kurssilla, semmoinen niin kuin syventävä ja erikoiskurssi. Ja sitten silloin se jotenkin jo ikään kuin meille syntyy tämmöinen yhteys ja sitten me päädyttiin tekemään töitäkin yhdessä, mutta ennen kaikkea niin kuin oli muuten vaan yhteys. Ja sitä kautta sitten Vesku niin kuin otti sen silloin sellaiseksi, että se rupesi vähän niin kuin katsoa perään ja aina välillä tuli jostain semmoinen, että jos se oli jossain Seiskassa ollut joku juttu. Sitten sieltä tuli semmoinen, että kerran vielä, niin mä menen avarille päähän. Selvä. Tai että jos, niin kuin, jos mä ikinä luen, että sun on niin jotain verosotkuja, niin vittu on nyrkillä. Että niin kuin, että jos et sä hänen niin kuin toilla alusta opi, niin. Niin. Että semmoinen, että se Vesku oli semmoinen, joka silloin alkuvaiheessa niin kyllä se, niin kuin, se välitti. Joo. Vähän kiinnostui katsoa. Jotenkin ehkä varmaan tunnisti jotain semmoista, että nyt rupeaa menemään lujaa, että niin. On tällaisia vaaroja. Ja, että kyllä mä oon niin kuin tosi paljon vältellyt ihan senkin takia, että on ollut joku tommoinen, joka on sanonut. Mutta ja sitten tietysti se on ihan poikkeuksellista, että ja täytyy myös sanoa näin, että kyllähän Veskullakin oli sen uralla sellaisia, että se silloin kun meni lujaa ja oli nuorempi ja rupesi niin kuin tekemään viihdettä ja muuta, niin et vanhemmat niin kuin muistaa, mutta ei Veskukaan aina ollut semmoinen, että kaikki jotenkin niin kuin ylistänyt ja arvostanut, vaan että silloin kun sä oot paljon tapetilla ja teet paljon tuommoista niin kuin näkyvää juttua, niin kyllä se niin kuin parjatuksi tulemisen niin kuin vaara on tosi kova, mutta sitten se vaan jotenkin, että sitten semmoinen myös, että varmaankin löysi sitten jossain vaiheessa niin oma juttunsa ja sitten siellä tuli joku rauha ja rupesi tekemään semmoista ja sitten se rupesi niin kuin resonoimaan ja istahtaa ja jätti aikamoisen jäljen. Että jos painosanalla vähän edes siihen suuntaan niin kuin onnistuisi tavallaan sitä omaa uraansa, niin kaiken tämän kautta niin viemään. Että siellä on niin niitä intoja, on urheilua ja on kaikki kiinnostuksen kohteita ja levottomuutta ja mieli niin kikkailla, mutta kyllä. Sitten välillä olla syvissä ja että jossain vaiheessa löytyy se semmoinen niin vähemmän, mutta syvemmin ja
sieltä ehkä lähtee toivottavasti joku resonointia. Et nimeän hänet. Ihan mahtava. Miten sä sit jos koet sä mentoroivas jotain nuorempaa näyttelijää tällä hetkellä? Onko sulla semmosia hahmoja, tai ei niitä tarvitse nyt paljastaa, mutta tuleeks jengi kysyä, onko toi yleistä, niinku, että no sä nyt oot semmoinen tyyppi, kun sä mullekin annoit niinku tipsejä eri asiaa kuin näyttelijäytyyteen, mutta... No on, mä uskon, että se on siitä, että mä koen ja on ymmärtänyt siinä varmasti niin kuin tosi paljon apua siitä, että on tuo joukkueurheilutausta. Mm. Ja se tajuu sen, että mistä niin kuin oikeasti semmoinen niin kuin toimiva jengi ja pukukoppi ja se fiilis niin kuin syntyy. Ja sitten, että aina ollut, vaan jokaisessa joukkueessa, missä mä oon ollut, niin ollut joko A tai C. Niin. Ja se on... Myös ollut aina semmoinen, se on ollut mulle hyvä, koska siitä on tullut se vastuu. Ja sitten kun välillä sitten niin lipsuu, niin sitten siinä on coachi tullut vaikka B:n toisena vuonna, kun mä jotenkin oletin, että nyt tämän pitäisi lähteä. Ja sitten jos ei se lähtenytkään, niin tulee turhautumista. Ja on tämä niin kuin up and down, niin, että niin molempiin suuntiin se tunne menee lujaa. Niin se pyysi sinne niin kuin coachikoppiin ja on siellä kaikki valmentajat, että Mika Myntti. Mika Myntti. Ja Jonas Tanska oli siinä ja sitten se otti niinku kiinni siitä seestä, sanoi, että revinkö irti? Sitten mä katson, niin mä tajun, mitä se tarkoittaa. Mä sanoin, että älä vielä. Niin kuin tavallaan, että se... Niin sä tajusit, että mutta ei ole kyse vaan minusta. Mä en onnistu, kyllä, vaan nyt mun pitää katsoa isommin. Just tätä. Näin. Ja toi velvoittaa johonkin. Niin. Että siksi sä oot tossa, että edellisellä kaudella, vaikka sä et pelannut, niin sä puit sen toki, että sä olit sä. Just näin. Ja niin tässä on oppinut sen... Iän myötä. Aina se ei ollut niin, mutta et pitää niin kuin ikään kuin haluaa tervehtiä kaikkia, niin kuin aloitetaan tekemään ja kunnioittaa jokaisen niin kuin osaston tekemistä yhtä lailla ja tajuu sen, että se puhaltaa sen niin kuin ilmapiirin, missä saa sitten myös sen tuen kokeilla ja epäonnistua ja sitä kautta myös onnistua. Ja tämä niin kuin johtaa siihen, että ihmisille tulee sellainen olo, että sanotaan, että onko se sitten joku nuori Kuura Rossi, että se tehdään Vinskiä tai sen jälkeen, tai sitten niin kuin Anni Ikkanen, jonka kanssa ihan mieletön näyttelijä tuossa Comeback-elokuvassa, joka tulee sitten lokakuussa ulos, niin olko se niin kuin Anni tai Kuura tai kuka tahansa, niin kyllä se niin kuin, mä uskon, että se tulee siitä, että heille tulee se fiilis, että tolle voi niin kuin puhua ja sen kanssa voi olla niin kuin oma itsensä ja sitä kautta ne uskaltaa niin kuin kysyä. Tai ei tarvitse kysyä, niin mä ehkä, no tämä menee ehkä jostain jossain vaikka, kun on tällainen, faija on niin kuin hyvin kristitty ja sitten mä oon sanonut tosi semmoisen vahvan niin kuin raamattupohjaisen niin kuin kuitenkin kasvuympäristön. Joo. Niin sieltä tulee niin kuin tiettyjä asioita, vaikka niin kuin ehkä uskoa niin tunnustakaan, niin että semmoisia niin kuin elämän ohjenuoria ja tällaisia moraalioppeja esimerkiksi vaikka niin kuin tämä, joka ei ole pelkästään kristinuskossa, vaan joka puolella, mutta sieltä, että tee toiselle niin kuin toivoisi toisen tekemään sinulla, niin tässä tapauksessa teet toiselle niin kuin olisit toivonut jonkun tekemään sinulle, niin kuin tietyllä tavalla. Kyllä. Että sitten menee siihen ja antaa sen ja osaa tietyllä tavalla niin kuin puhuu ikään kuin itselleen, joka olisi ton ikäinen. Ja sitten että se on varmasti jonkin tyyppistä niin kuin semmoista luontevaa mentorointia, jota tapahtuu koko ajan vaan sen takia, että haluaa. Siinä on itsekyyttä on se, että mä haluan, että toi on parhaimmillaan, koska sitten tämä kokonaisuus toimii ja meidän kohtaukset toimii. Mutta sitten samaan aikaan se, että mä haluan nyt olla jää tosi hyvä fiilis tästä. Joo, joo. Ja että ei, tosi paljon jengi kyllä niin kuin uskaltaa tulla kysymään. Ja se on hieno. Se on mulle semmoinen niin kuin kiitos, että osoitus siitä, että hei, mä luotan suun. No toi on musta kyllä ehdottomasti, ja niin kuin mekin ollaan pelattu samassa lätkäjengissä tuommoisessa harrastassa, niin kyllä kaikki niin kuin saa olla sun ympärillä aina omia itseään. Se on niin kuin mahtava piirre mun mielestä. Siihen mun mielestä on jokaisen ihmisen olisi kiva pyrkiä, että ei mulkkuja ympärillä jaksa kukaan olla. Että ne kyllä tunnistaa pitkälle. Että se on kyllä kiva tietää, että sielläkin on tuommoista ja ihmiset haluaa sun lähelle ihan selvästi. Ja missä vaan on ollut sun kanssa. Niin.
Mutta tämä on just, kun sanoit siitä kaksiteräisestä miekasta. Mm. Mun faija sanoi joskus 13-vuotiaana mulle, että toi tulee olemaan sun niinku kirous ja siunaus. Että on noin avoin ja niin herkkä. Että just se, että on sydän niin auki, että se saa paljon ja se antaa paljon, mutta sinne myös osuu. Mm. Että niinku, et sinne menee myös paskaa. Jep. Että et sitten se tarkoittaa myös sitä, että vaikka mä kuinka keskittyisin siihen, että mä en avaa niin paljon vaikka itseäni tai jotenkin, että semmoinen vanha-aikainen ehkä ajattelu. Tai jotenkin jollekin se toimii ja jossain asiassa toimii, mutta mun luonteelle se ei vaan toimi. Että mun on täysin mahdoton olla, jos mulla on joku tunne tai mä oon fiiliksissä jostain tai mä oon niinku surullinen tai mulla on tapahtunut jotain, niin olla jakamatta sitä, koska mä ajattelen jollain tavalla sen, että mä haluan jakaa sen, koska nyt silloin se rupeaa tapahtumaan, se niinku myös paraneminen tai sitten se, että se lähtee niinku tarttuu johonkin ja se ehkä herättää siinä jotain ajatuksia ja sitten syntyy jotain uutta tai mikä se onkaan. Mutta se on varmasti just toi, että jos mä oon ensimmäisenä se, joka kertoo, että mä oon epävarma, mulle kävi näin tai tiedätkö jotain, niin se ehkä rohkaisee sitä toistakin ja ympärillä oleviin niin kuin silleen, että ensin nauretaan tolle ja sen jutuille ja puristetaan päätä, mutta sitten samaan aikaan niin rupeekin pikkuhiljaa itse uskaltautumaan. No itse asiassa ei meilläkään ihan niin kuin mintisti meihimassa, että hyvä kun sä sanoit ton, koska nyt joo, ehkä tästä olisi hyvä puhua. Tai jotenkin, varmaan se on se mikä sitten niin kuin johtaa siihen, että ihmiset niin kuin uskaltaa. Kyllä. Päästään vähän irti. Todellakin ja musta se on niin kuin, ei ole muita vaihtoehtoja Mikko, tiedätkö, kun elää vaan just semmoisena kuin ja sitten välillä sattuu, mutta siitäkin noustaa aina. Vitsi, miten hienosti tämä, no sä oot kato, velho, mutta aloitettiin siitä, että sä oot oma itsesi, sä teet sitä, mikä sun juttu on ja se rupeaa resonoimaan. Mä olisin halunnut olla niin, mä oon löytänyt sen nyt. Siitähän tässä on kyse. Se on just näin. Ai että. Miten jännällä tavalla aikakin on kulunut ja me päästiin niinku tohon klousailemaan tätä 45 minsaa. Niin älytön hetki sun kanssa. Tosi hieno. Ollut. Teki hyvää. Teki tosi hyvää. Jotenkin reppu keveni. Joo. En tiedä. Sama. Jännä. Mut niin se on sun kanssa ollut aina. Tähän loppuun hei otetaan vielä tämmönen Vetsoon kysymysboksi. Yes. Kuka kovis tarakenne puhelinnumero sulla on? Märkä Simo. Eikö mä en varmaan, onks muutkin sanonut noin? Monetkin on sanonut. Mä mietin oikeasti, koska se on ihan tylsä silleen, että heittää tämmöistä, koska mä haluan palvella. Mm. Leonardo DiCaprio. Ei oo. Ei oo. No mutta ei se ole niin isos taraka. Kun Märkä Simo. Niin. Niin. Voi vitsi, onhan siellä vaikka ketä, mutta okei. Leikataan tästä tämmöinen hyvä, niin kuin joku miettimispausi. Tämä oli helppo kysymys. Tämä on kyllä pisi aika, mitä kukaan mun vieraista on miettinyt tätä kysymystä. Mutta mä käyn läpi mun puhelin. Sulla on se luettelo sille. Se. Mutta kuka on huvin taraka? Se on se, että onko se niinku tavallaan niin sehän voi olla muusikko, näyttelijä, poliitikko, presidentti, mitä ikinä. Sun mielestä jollain tavalla se taras. Sun silmis. Teemu Selänne. Mä veikkasin, että sä sanot tuo, mutta oli hyvä. Jos et sä olis taiteilija, mitä sä luulet, että sä tekisit? Mä sanon, että mä oon huono näissä. Kato, mä en pysty vaan, että nyt lähtee taas. Niin. Sä oot hyvä näissä. Jääkiekkoille niin, koska silloin sä päätit, että sä et ois se. Mut kato, jos mä en olisi taiteilija. Sitten mä olisin loijeri. Boom. Sulla on monta lempinimeä. Mikä niistä on sun mielestä paras?
No itsehän niitä ei voi, mun mielestä lempinimi on just niin hyvä, niin että nytkin ollaan tässä tietysti oltu asioiden äärellä lasten nimien kanssa ja muuta, mutta sitten miettii just, että joo, mutta miksiköhän sitä tullaan kutsumaan sitten, kun Kaspian vaikka on vähän isompi, että tuleeko se joku lempinimi. Niin se on just silleen, että Beatan kanssa molemmat oltu silleen, ei me voida sitä päättää, eikä lapsi itse voi sitä päättää. Niin. Sen takia se on niin hauska, että se Leppis, joka on tullut, että se on ollut joskus semmoinen, että mä aina niin kuin sanoin pienenä, että mä en sitten tule olemaan mikään Leppis. Ai sanoit. Mä en sitten halua olla mikään Leppis. Mutta muistatko, että kuka sen niin kuin sementoi sitten, vai alkoiko vaan jengi sanoa sun Leppiksi? Niin toi on lähtenyt niin kuin lätkästä. Jotenkin se on, ja sitten se on todellinen. Ja Pukukopissa on aika, aika kirpeitäkin lempinimiä, jota ei voi niin kuin sieltä tulla. On. No, Mike the Situation. se on ihan. Se on hyvä kans. Se lentää. Mutta on ollut vaiheita. Mutta tää on varmaan just semmoinen myös, että jos mä oon mennyt itse katsomaan. Mähän oon mennyt niinku härnään sitä ja sanoin, että mä en sit halua Leppis. Niin. Arvaa, onko se sen jälkeen niinku Leppis. Totta kai se on. Mutta mä jotenkin ajattelin, että se ei ole niinku tarpeeksi niinku erikoinen tai jotain. Mä halusin niinku olla semmoinen erottuva ja mä halusin niinku keksiä itselleni. Niinku. Mä muistan, että itse keksiä itselleni. Niin. Mäkin olisin halunnut olla joku Johnny tai joku tämmöinen. Oikeesti mä muistan tommoisen. Johnny. Silleen joku tommoinen siisti. Jos mä huudan joskus jäällä Johnny, niin syötät sen. Niin. Sitten mä olin Simo. Tiedät, silleen vähän kuiva. Johnny. Mut joo, mikä on sun lempijuoma? Wet Johnny on aika. Wet Johnny. Mikä on sun lempijuoma? Tää on helppo. Yes. Ja ei mikään kaupallinen yhteistyö, ellei kiinnosta. Mutta Hartwallin musta double salted wish tölkistä. Siis nerokkain tuote, mitä on oikeasti niin kuin ihmismuistiin keksitty, koska se on tarpeeksi jotenkin silleen, se musta väri sellainen, että se on vähän kuin sulla olisi niin kuin karhu kädessä. se, että se on tupla suola, niin siitä tulee pikku semmoista potkua, että mä en nyt tässä litkin vaan niin kuin vissyy. Yep. Että se jopa toimii niin kuin saunajuomana. Ottakaa haltuun. Toinen on muuten Borjomi, ootko juonut? Erittäin hyvä vissy. Ota haltuun. Mikä Borjomi. Se on semmoinen vissy. Okei. Okay. Mitä sulla on liikaa? Tää on pitkä vastaus. Ajatuksia päässä ja tosi vaikea kiteyttää mitään ja pysyy niinku lyhyissä lauseissa. Mikä neuvo antaisit 15-vuotiaalle Mikolle? Oma itse. Ei. Niin suuri kiitos Mikko, että sä tulit mun vieraaksi. Tää oli kuin iso kunnia ja huikea keskustelu. Kiitos. Kiitos Mikko ihan oikeesti tästä, että sä tulit ensinnäkin mun vieraaksi tähän Wet-showhun ja mun täytyy kyllä sanoa, että tää oli yksi niinku mieleenpainuvimmista keskusteluista jotenkin jollain tavalla terapeuttinenkin hetki, että mä en tiedä miten toi voi olla mahdollista, mutta sunkaan kaikki on mahdollista. Vai näyttelit sä ton? En todellakaan, kun mun mielestä se oli just se, että sattumalta tosta tuli hyvä teema, joka oli se, että oma itses, niin sit asiat toimii ja reservoi, koska aina kaikki feikkihän näkyy. Niin mä uskon, että me oltiin vaan omi itteämme ja sitten me annettiin sille tilanteelle niin jotenkin periksi. Ja sit tuli jotain oikeeta ja se tuntui hyvältä. Tuntui tosi hyvältä. Niin. Kiitos vielä. Kiitos itsellesi. Muistakaa olla hei omia itteänne ja mennään taas heinäkuussa.